Tänään on 17.7.2024 ja Dean Martin seinällä on juuri laulanut, että Everybody loves somebody sometimes, but I don't love you if you are lazy and fat. So... Eli tervetuloa. Tämä on Jukan jonkin sortin treeni kautta minulla on tylsä vlogautus. Olen siis Jukka ja yritän vähän urheilla ja ajattelin kuvata siitä pientä videosarjaa. Mulla on muutamat peruskuntotavoitteet. Mä haluan saada Cooperin 3 tonnia, 5 kilsaa 24 minuuttiin, 10 leukaa ja 70 punnerusta. Joten ajattelin, että en näitä varmaan kukaan oikeasti ikinä katso, joten ihan sama, mutta ajattelin joka tapauksessa, että kuvan tästä tällaista pientä vlogia ja sitten mä en tietenkään katso kameraan, kun mä kuvaan etukameralla ja näytän ihan todella tyhmältä tosta, mutta ei se mitään. Niin ajattelin, että kuvan tällaista pientä vlogia tästä lähinnä ihan senkin takia, että se ehkä vähän lisää treenimotivaatiota plus sitten tää on ihan kivaa tekemistä, koska tekemistä ei ikinä voi olla liikaa. Jos keksitte minulle tekemistä, niin ehdottakaa. Kahvijuonti ja ihmiset ja kävely on nähty, älkää ehdottako niitä. Ja joo. Että todennäköisesti kuvailen tässä sitten jonkinnäköisiä urheilusuorituksia, jotka saattaa näyttää ihan hirveiltä, eli käyn lenkillä ja välillä yritän vetää leukoja ja tehdä punneruksia. Äsken yritin, en saanut yhtään leukaa, tein 20 punnerusta, joten olen nyt se lazy and fat. Mun enkka taitaa olla 10 leukaa ja sitten joku varmaan vähän reilu 70 punnerusta joltakin ajalta, kun kävin salilla. Mutta salilla käyminen on persiistä, en jaksa, joten en yritä, joten teen kehonpainotreeniä. Ja täältä mä näytän vähän fiksummalta, kun laittaa kameran vähän kauemmaksi. Et sellaista. Tervetuloa seuraamaan, jos jostain syystä katsot. Mä en näitä videota varmaan editoi oikein mitenkään. Ehkä vähän leikkaile ja liimaile jotain, jos keksin. Tämäkin tulee tästä nyt vaan ykkösotolla purkkiin. Niin tällaista huonolaatuista paskaa kuvailen. Joten nähdään ehkä huomenna jatkossa. En tiedä kuinka paljon näitä tulee ja millä tahdilla, mutta koitan kuvailla, koska tämä on mukavaa. Nyt kaikille hyvää yötä ja hei hei.